Mä itse asiassa muuten huomasin, että vittu, mullahan on limunaatio. Ei siinä valtoma, niin hei, nyt kun ääni kuuluu noin hyvin, niin saatiin lähellä, että meillä olisi tuolle kahvia täällä, että tuutko juuri. Mulla on täällä vittu litran pullo. Litran pullo, vittu, steviaa. Vittu, tätä pitäisi oikeasti olla. Voikku sais Pernillankaan vetää joskus perseet, saatana. Tää on ihan mokoma patio kalittain. Ei oo viinaa enää, saatana, paljon. Ei oo ku tollanen ja... 99 mokoma. Tälle. Te menee muuten tät viinaa ihan vitusti, ihmiset, hei kuulkaa. Siis, mä oon sitä mieltä, että tätä viinaa... On tää oikeesti kyllä silleen... Mä laitoin muuten herkkuja, herkun tulee. Oho, jos sillä mentäs. Mut kyllä mä niinku... Haluisin, saatana. No niin. Siitä vähän sen noin. Pitäis laittaa lisää vähän tulee. Onhan meillä vielä tuolla broileriakin ja... Joo, mä se on se 17.4. Se on vähän semmonen outo. Miksei tää toimi? Miksei tää toimi? Tippuu tää. Oi oi. Nyt löytyikin lisää lantrinkia, niin otetaan tosta vähän lisää juotavaa. Joo, mutta mun mielestä kautta aikoin paskin Ellaa puhelin on Rako 2440. Nyt tota... Se voi olla. En ole kyllä kenen Hörpsis. Hörpsis. Mä periaatteessa haluaisin nostalgia syystä sellaisen koneen, kun tota... Nyt mä jatkankin tätä... Kun tota... Unelmointia saatana. Siinä oli kuitenkin vastaanottoherkkyys hyvä. Toi möly toi laite tossa noin lujaa. Mitä sitä ihminen ei tekis vittu? Mun pitäis lohikäärme hommata jostain. Mistä mä saan lohikäärmeen, saatana? Se olisi niinku avain onneen.